Hei, ihan ensimmäiseksi meillä on tämmöinen homma, että meidän ohjelmanjohtaja pyysi antaa teille kummallekin käyntikortit, että kun te palaatte takaisin radioalalle taas joku päivä, niin tervetuloa. Onko näin? Kyllä. Tapahtuuko se palaaminen, niin onko tämä tämmöinen kuitti, että tavallaan välittömästi kun meidän ensimmäinen kausi on ohi. Niin me soitetaan sille, niin häntä kun me kontataan niin, tänne, että olisiko mitteen. Olisiko mitteen, niin kahvia voisin keitellä. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa ehkä edetä tuosta myynnin kautta tänne toimitukseen. Voisin kertaa kuulla Jenni. Kun Jenni sanoi, jouduttu tekemään tätä promootiota, tähän kuuluu tähän duuniin. Ja esimerkiksi toista iltaa mä menin lenkiltä kauppaan, niin mua alkoi omaa naamani oksettamaan, koska mä olin niin kuin joka lehdessä. Mä toivon, että kenekään mulle ei ole tullut vielä sitä reaktiota. No varmana. Varmana on tullut, mutta toivottavasti ne pääsee siitä yli. Tää loppuu ihan kohta, että meitä ei enää näy lehteen kansissa. Mut se, että Jenni, kun Jenni on joutunut vastailemaan kysymyksiin näissä haastatteluissa, meillä on hyvinkin mielenkiintoisia hetki, kun Jenni muun muassa alkaa... Esitetään, kysy joku se ulkonäkö. Jenni, mites toi ulkonäkö? Onko sulla ulkonäköpaineet tämän työn takia, kun sä menet teatteriin? Vastaa sä, vappu. Mä solmin mun kengän nauhin. Tällaista se on, eli Jenni selkeästi tykkää enemmän kysyä kuin vastata. Ja Juhallahan varsinkin on tästä niinku kokemusta, koska meidän ensikohtaminen Juhan kanssa on ollut hyvin mielenkiintoinen. Aha, kerropa siitä lisää. Kerro. Saanko nyt kertoa tän ihan? Nyt saa. Kysy. Okei. Viime kesänä tapahtui seuraavaa. Olimme itse asiassa aika monen radioihmisen kanssa viettämässä Tammerfestissä. Juha pyyhkii tällä hetkellä hikeä, mutta mä saan monille mehille tämän aikaiseksi. Niin Tammerfestissä viettämässä tämmöisellä porukalla, hyvällä porukalla iltaa. Ja siinä sitten muutaman kuohuviinipullon jälkeen ja sen tuoksinnasta joku, en muista kuka, en ollut minä, keksi tällaisen idean, että puhutaan näistä itsensä viihdyttämisistä, koska sehän on luonnollinen mukava asia, kaikkihan sitä tekee. Että mikä on ollut erikoisin kokemus siihen liittyen ja joku julkipaikka. Ja Juha sitten paljasti ehkä muutaman rinkin jälkeen, että hänellä on tämmöinen metsään liittyvä tarina, jossa on liittynyt myös orava. Mitä hittoa? Ja siis minähän muistan hänet vaan oravamiehenä. En ollut varma, että tänä aamuna kun tuli, että onko hän sama mies, mutta onhan se! Kello 9.43, täällä on Vappu Pimiä ja Jenni Pääskysaari, Metroforman aamu, se on vieraana ja kohti jatketaan.